Tänään me tehdään tämmönen yllätys, että Helmin olisi helpompi kotiutua. Mun tyttöystävä Helmi tulee huomenna takaisin Suomeen. Hän on ollut siis 2 kuukautta Japanissa. Siellä hän on tehnyt tutkimushommia ja matkustanut ympäri Japania. Mä olin myös mukana itse asiassa. Ja jos sä haluat nähdä meidän yhteistä matkaa, niin se löytyy tuolta. Mut joo, nyt on Helmin vaihto takana päin. Hän tulee tänne Suomeen, takaisin kotimaahan. Reppu täynnä likaisia vaatteita, sydän täynnä muistoja. Joten mä mietin, että miten voi optimoida tämän kotiin paluun. Mulla on sit sen kämppään avain. Se ei ole ongelma. Jotta mä voisin perustella tämän mun valinnan, mitä mä teen seuraavaksi, mun pitää vähän kertoa teille mun ajatuksen kulusta. Helmi tulee Suomeen. Sillä on todennäköisesti aika paha jetlagi. Ja koska se oli Japanissa, niin se jetlagi menee siihen suuntaan, että sillä illasta alkaa tulemaan tosi aikaisin väsy ja se ei vaan jaksa valvoa. Sen lisäksi matka on todennäköisesti aika rankka, joten se on ihan rättiväsynyt. Mä mietin, että olisiko paras ratkaisu sokeri ja kofeiini. Ja sitten kun nää yhdistää, niin mitä sä saat? Tiramisu. Tätä varten pitää mennä ihan tänne arkistoihin ja ottaa täältä tämmöinen vihkonen. Elikkä tässä on meidän reseptivihko, missä on makeiset. Siinä on kakunkuva. Banaanileipää, rahkapiirakka. Siinä on tiramisu. Erottele keltuaista ja valkuaista. Oho, se meni heti rikki. Ei oo niin tarkkaa homma. Desisokeria. Sitten tää menee vatkaushommiksi. Vaniljasokeria. Tämmöstä uutetta. Saadaan vähän autenttista vaniljan makua. Ja joukkoon lisätään mascarpone. Pro-vinkki, miten tän saa tosi hyvin täältä ilman, että se jää tohon pakkaukseen. On painaa vähän lusikalla ilmat pihalle niin sanotusti. Ja sit sen jälkeen se on vaan niinku näin. Boom. Aika hyvin nää vahtoutu. Vähän tommonen erilainen koostumus. Sitten ne vaan kaadetaan tonne. Seuraavaksi me kaadamme vähän kahvia. Tänne niin on helpompi dipata. Keksit. Ja keksithän on siis näitä, just näitä. Mun pitää mennä täällä vähän polville ja niitä näette, mut pentte niin sanotusti. Tää kikka tässä on, että näitä ei saa uittaa liian pitkään. Näitä keksejä tuossa kahvissa, koska muuten näistä tulee tosi vetisiä jäkkiä. Joo. Se on hyvä. Nää näyttää vähän kalapuikoilta, ainakin tossa kamerassa. Mun sylkirauhaset aktivoituu, kun mä näen tän. Normaalistihan toi kaakaojauhe pistettäisiin niinku just ennen tarjoilua, mutta mä laitan sen nyt. Reippalla kädellä niin voidaan piilottaa tämä sotku, mikä täällä alla on tosin hyvän makuinen sotku. Siinä se nyt on. Mä laitan ton nyt jääkaappiin ja siivon ton sotkun, mikä tossa mun takana on. Ja sitten alkaa seuraava projekti. Operaatiossa yllätetään Helmi. Hyvää työtä, Vader. Imuroi. Samalla kun mun ihana pikkunen kaverini imuroi mun likasta kämppää. Mä voisin esitellä, mitä muuta mä nyt vien Helmille. Täällä on tämmönen reppu, joka on ollut tässä mun eteisessä koko sen ajan, kun Helmi on ollut vaihdossa. Et mä en oo vaan saanut tätä aikaisemmin. Viies sinne. Tää on joku juttu, ei liity asiaan. Mitäs täällä on? Onks tässä jotain tuliaisia? Onks täällä tuli jotain matchaa, joo. Silloin kun mä tulin Japanista, niin Helmi luonnollisesti nakitti kaikki tuliaiset tai tuotavat minun laukkuun. Niin seuraavaksi otetaan tiramisu ja nämä tuotavat messiin ja mennään kohti Helmin kämppää. Jahas, olemme saapuneet tänne. Kerään nyt vähän postia ja on vähän hiljaisempi. Ainakin nuo kaverit on tossa. Tyhjän näköinen tää jääkaappikin. Eihän täällä ole mitään. No nyt täällä on ainakin tiramisu. Ehkä vois seuraavaksi käydä kaupassa ja ostaa jotain asioita tonne. Kattokaa, toi valkosipuli on lähtenyt kasvamaan. Ei täällä on maata. Roo koittaa kasvaa, mutta ei se pääse mihinkään. Kyllä se roskii. Siellä se voi kasvaa. Seuraavaksi on luvassa siis kauppareissu. Ostosten esittelyä. Proteiinivanukkaita, Giflar kananmunia, pretzelsämpylöitä, hapankaali, raijuusto, saaristolaisleipää ja siihen kylkeen vähän kylmäsavun lohi. Helmi tykkää kyllä siitä. Ja niin se myös tykkää melonista, tosi hieno. Ja kurkkuja. Mä en tiedä toimiks toi efekti. Nyt on jääkaappi täynnä. Mä jopa tiesin, että Helmi tykkää laittaa kananmunat tähän. Silleen että ottaa ton kennon tämä osa irti. Jo tää nyt vaikuttaa siltä, että tässä on kaikki. Mutta itse asiassa yksi tärkeimmistä asioista puuttuu. Tuosta nimittäin puuttuu jotakin. Jos tykkäät tästä videosta, jätä tykkäys. Ja jos kiinnostaa tämmönen kontsa, niin tilaa vaikka kanava. Meidän pitää siis hommata nyt kukkia. Helmi saapuu siis huomenna about 3 aikaa Suomeen ja mulla loppuu työt siihen just 3 aikaa, joten en kerkeä lentokentälle, koska sit Helmi joutuisi vähän niinku ottamaan mua ja sit siinä ei oo mitään järkeä. Nähdään joskus varmaan illasta, ette saa live-reaktiota. Sori siitä. Vähän ravinteita sinne sekaan. Mun pitää setupaa tänne roskikset myös. Se olisi vielä kaikki sinne vähän niinku pystysuoraan, niin tämähän olisi niinku tadaa. Kyllä nyt kelpaa saapua kämppää. Mä menen nyt himaa, suihkuu, nukkumaan ja huomenna töihin. Se olisi sitten huomiseen. Nyt on seuraava päivä. Mä tulin just äsken töistä ja Helmi on saapunut Suomeen ja hän on itse asiassa kotona, joten nyt mennään sinne.
Halo? Se oli housuja. Laitat sä housusta? Saanko mä laittaa bikini? Ei tarvi. Laita. Sulla on tavaroita. Oliks hyvä reissu? Oli. Syödäänkö tiramisu? Joo.